Onko kaikki haluttaa nyt saaneet traktorit sieltä joilta? No niin, ja näin lähetti. Ei oo kiirettä, varovasti hienosti. Sinisiä. Näin isolta kaupunkikin näkee, mitä on perinnekone. Oho, päivät. Siinä on muuten samaikäinen kuski ja traktori. Tässä on jo traktori vähän nuorempi. Ajakaa varovasti ja noudattakaa liikennesääntöjä. Pane turvavyö kiinni. Heti kun tämä ohipoja, niin sopisi joku kiva reipas kappale siihen. Näin, hyvän matkaa toista.